Aihan Dag, avustavat erotuomarit Olli Rehn Vasala sekä Pekka Nuppola. Käänny! Ei Pekku, älä irtoa. Kisi! Siitä! Kolli! Hyvä Ben!
Яска! Блядь, ну только что не стало. Ну только что мою слышу. Давай лайдале. Убийца. Ты уже. Ты девятый, да? Не то урока. Jes, vaihdetaan nyt. Kuka tuli pois teiltä? Mikä se Sanen nimi? Putonen ja Seitenkuu. Panu, me hakee niitä isoja. Tolle, tolle, linja! Tippu! Kyllä etupuolelle kuka juoksee? Ja! Tere, kato jatkaa! Jaska! Как так не утонет? Ну, что это такое? Ома пайка, ома пайка! Yes, keep the ball. Pisat. Jere tipu. Hei! Mikä varine? Demo. Aika. Hei. Yes, sir. Nyt aika. Loppu. Älä mä etin pai, pysy paikalla. 89 minuuttia palattu Viikinkien varoista. A mitä sinä teet sitten? Kato, jos sieltä tulee vielä jotain. Jere! Keskellä! Tarkkaa nyt! Puoli! Peto on tarkkana. Mene, Jere! Auta! Mä en auta nyt! Bam, take it! Run! Ala, aika! Tajera, takika! Palo! Poimita! Elevo! Elevo! Tai Tomi. Tuomari! Hei! Simon! Tuu vai? Seis! Jere! Tänään ottelu päättyy maalittamaan 0-0 tasatulokseen. Kiitos vierasjoukkueelle, tuomareille ja ennen kaikkea kotiyleisölle. Tervetuloa seuraamaan FC Vaikasin kotiotteluita. Peli päättyy 0-0. FCVn ensimmäinen tasuri tälle vuodelle, mutta maali on vielä koskematon. Mitkä mietteet päällimmäisenä pelin jälkeen? No pettyneet, ei voi olla tyytyväinen, että kotiavaus ja pinna vaan plakkari, että olisi ollut kyllä täysin voitettavissa. Meni vähän, eka puolella meni vähän kävelyksi ja sitten tuntui, että siinä ehkä
vähän niin kuin, no ei hävitty peliä, mutta menetettiin ne pisteet, että olisi voitu olla paljon aktiivisempi. Toinen puolikin oli parempaa. Mitäs toi ylipäänsä tässä kolme ekaa peliä? Tässä on nyt 2 voittoa ja 1 tasuri. Miten sä arvioisit kokonaisuutena joukkueen suoritusta? No ei ihan hyvähän se on, totta kai ei voi. Ei voi sitä kieltää, että tota, varmaan ennen kautta, jos olisi sanottu, että 3 pelin jälkeen 7 pinnan, niin olisi kaikki otettu se, että ihan ok. Tässä on seuraava peli sitten jo tulossa sunnuntaina. Millä keinoin pisteet haetaan Klaukkalasta kotiin? Aktiivisempaa vaan. Samanlaista, mikä meillä oli kahdessa ekassa pelissä. Tuntui, että jalka liikkuu nopeammin kuin tänään ja muutenkin semmoista aggressiivisempaa peliä, niin se on sille selvä. Kiitos haastattelusta. Yes, kiitos.